mitä Herra halusi tehdä tänään täällä, mutta kuitenkin tähän tämmöinen alustus, minkä pohjalta lähdetään liikkeelle. Niin täällä sanotaan 1. Mooseksen kirja luku 1 ja jae 26. Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja ja koko maata sekä kaikkia maan päällä liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Eli siis Jumala sanoo tässä näin, että hallitkoon hän kaikkia meren kaloja, taivaan lintuja. Ajatelkaa taivaan lintuja, jotka lentää tuolla taivaalla. Ja koko maata sekä kaikkia maan päällä liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Ja sitten täällä sanotaan vielä, että niin lisääntykö, hän olkaa hedelmälliset ja lisääntykää, täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Teidän vallassanne ovat meren kalat, taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat elämät. Eli se on valtava valta, minkä Jumala siinä vaiheessa antoi ihmiselle. Oikeastaan voi sanoa, että se oli niin valtava se valta, että mikä erotti ihmisen Jumalasta, niin se oli ainoastaan se, että ihminen oli Jumalan alapuolella. Että Jumala teki ihmisestä oman kuvan, ja kun ihminen liikkui siellä paratiisissa, niin olisi voinut kuvitella, että tuossa on Jumala. Mutta Jumala ei antanut sitä valtaa ihmiselle, että hän olisi mennyt niin kuin Jumalan yläpuolelle. Jumala itse oli siellä kaiken yläpuolella. Se oli tosi iso se valta, auktoriteetti, mikä annettiin ihmiselle. No nyt sitten, kun tuli se syntiinlankemus ja jouduttiin tähän rajalliseen tilaan, eli meidät rajoitettiin, niin ei voitu tällä tavalla enää toimia tässä rajallisessa maailmassa tämän maan päällä. Mutta se ominaisuus, minkä Jumala oli antanut ihmiselle sen, että ihminen hallitsee, se ei poistunut. Se ei poistunut sieltä ihmisestä, vaan se jäi olemaan sinne hänen sisimpäänsä. Se vaan peitettiin sillä tavalla, että ihminen ei voinut käyttää sitä, että Jumala laittoi ihmisen pois sieltä paratiisista, ettei se nyt sitten langenneessa tilassa käyttäisi tätä kaikkea valtaa ja vielä eläisikin ikuisesti. Mutta se ominaisuus jäi meihin olemaan. Nyt sitten niin Jumalalla oli jo suunnitelma siellä aikojen alussa, että tämä ominaisuus, jonka hän ihmiseen laittoi, tämä tulee olemaan Jumalan käytössä vielä. Ja kun vanha testamentti puhui siellä sitten siitä Jumalan suunnitelmasta ja Jeesuksesta, mitä Jeesus tuli tekemään, kun se aika tuli, että Jeesus tuli maan päälle ja tuli lunastamaan meidät. Ja kun Jeesus sitten tuli lunastamaan meidät ja meni sinne helvettiin astikka ja otti sieltä saatanalta sen vallan, jonka ihminen oli sille saatanalle antanut, otti sen pois siltä ja antoi meille. Niin me taas tässä uudesti syntymistilassa päästiin siihen olotilaan, jossa me ei enää olla rajallisia. Toki meidän fyysinen olemus on rajallinen täällä ajassa, mutta sitten meissä se henki minä, joka alkoi elää, ei enää olekaan rajallinen, vaan tämä meidän henki minä elää tässä hengen maailmassa kaiken aikaa ja sillä on se valta, mikä siihen laitettiin. Ja se meidän henki minä saa käyttää sitä valtaa, jonka Jumala meille antoi. Me ollaan rajattomia siinä hengen maailmassa ja meillä on se auktoriteetti. Ja Jumala tarkoitti niin, että me aletaan niin kuin siinä uudessa tilassa, jossa meidän henki on syntynyt uudestaan. Me aletaan elää tässä auktoriteetissa, joka meille oli annettu, käyttämään tätä valtaa, joka meille oli annettu. Ja kun Jeesus sanoi Pietarille silloin, kun hän kysyi opetuslapsilta, että kenenkä ihmiset sanovat minun olevan,
Ja Pietari sanoi, että sä oot Kristus, elävän Jumalan poika. Eli Pietari sai sen ilmestyksen siinä, että tässähän on siis Jumala meidän edessä. Että tässä ei olekaan vaan pelkkä ihminen, vaan Pietari sai sen, Pyhä Henki näytti sen Pietarille, kuka Jeesus oli. Niin Jeesus sanoi, että tälle kalliolle, eli tälle ilmestykselle minä rakennan seurakuntani. Niin Jeesus käytti siinä sanaa ekleesia, seurakuntani ekleesia. Ja se ekleesia ei ollut siinä vaiheessa mikään tällainen niin kuin hengellinen yhteisö ainoastaan. Niin kuin nykyään, kun me puhutaan hengellisissä piireissä ekleesiasta, niin me tarkoitetaan sillä hengellistä seurakuntaa, mutta se ei siihen aikaan ollut rajoittunut tämmöiseen, vaan tämä ekleesia tarkoitti, että se oli niin kuin kreikan kielessä tämmöinen kaupunkivaltion johtava elin. Eli se oli paikka, johon kokoon kutsutut kokoontuivat. Se oli niin kuin parlamenttia vastaava elin, jossa päätettiin asioista, siis ajallisista, maanpäällisistä asioista. Ja Jeesus sanoi, että mä rakennan tälle ilmestykselle mun ekleesiani, joka vastaa tämmöistä elintä, mikä päättää asioista täällä maan päällä. Ja Jeesus tarkoitti, että se ekleesia, jonka hän siis rakentaa, tulee olemaan semmoinen, että se siis vaikuttaa näihin yhteiskunnallisiin asioihin, näihin maanpäällisiin asioihin. Ja nyt sitten kun tuli se aika, että tämä seurakunta rakennettiin tänne maan päälle, Apostolien teot 2. Opetuslapset oli siellä yläsalissa 120 henkeä odottamassa sitä, mitä Jeesus oli käskenyt heidän odottaa. Että Pyhä Henki vuodatetaan taivaasta teidän päällenne ja te saatte voiman. Niin Pyhä Henki itse tuli siinä tämän 120 joukkoon heidän päälle varmistamaan sen, että tämä seurakunta rakennetaan sillä tavalla, kun Jumala on suunnitellut, että se pitää tänne rakentaa. Eli Jeesus lähetti Pyhän Henkensä, hänen oman henkensä siihen yläsaliin. Ja puki nämä opetuslapset, kaikki paikalla olijat, puki hänen voimallaan korkeudesta, puki Pyhällä Hengellä. Ja tässä syntyi tämä ekleesia, tämä seurakunta, ja siitä tuli tämmöinen hengellinen yhteisö, mutta samalla se yhteisö piti sisällään sen, että se vaikuttaa myös kaikkeen siihen, mitä tässä yhteiskunnassa tapahtuu ajallisesti. Se ei rajoitu pelkästään hengelliseen toimintaan, se ei rajoitu pelkästään näiden uskovien ihmisten elämään, vaan se vaikuttaa kaikkeen siihen, mitä täällä maan päällä on. Se on päättävä elin. Ja me ei olla, niin kuin Raamattu sanoo, että Jumalan omat, me ei olla häntä, vaan me ollaan pää. Me ollaan pää, koska me päätetään asioista täällä maan päällä. Ja nyt sitten vielä Jumala varmisti sen, että se tapahtuu oikealla tavalla. Nimittäin kun Raamattuhan puhuu siitä, että on hyvin tärkeää, mitä me puhutaan ja mitä me ajatellaan. Ja se, miten me rukoillaan. Rukouksella me toteutetaan Jumalan tahtoa, viedään eteenpäin Jumalan valtakuntaa. Niin Jumala lähetti täydellisen kielen. Eli se Pyhän Hengen antama kieli on kieli, joka rukoilee puhtaasti, joka rukoilee just Jumalan tahdon mukaan, joka rukoilee täydellisesti.
Ja Jumala lähetti sen kielen näille koolla oleville, jotta he voi niin kuin, tehdä sitä vaikutustyötä täydellisesti, kun Pyhä Henki rukoilee heidän kauttaan Jumalan kielellä, puhtaalla täydellisellä kielellä. Ja sen takia ne kielet näkyy sitten ihmisten päitten päällä, että nyt annettiin tämmöinen täydellinen kieli ja nyt tämä seurakunta lähtee liikkeelle sillä tavalla, että se lähtee toteuttamaan Jumalan tahtoa täällä maan päällä ja se käyttää siinä Jumalan antamaa täydellistä puhdasta kieltä. Ja kun se rukoilee sillä kielellä, niin asioita alkaa myös tapahtua. Joskus aikaisemmin, en muista sanonko viime kerralla täällä, mutta yksi Jumalan palvelija näki tämmöisen, Jumala antoi hänelle tämmöisen näyn niin kuin rukouksen voimasta, että kun sä rukoilet, niin se on niin kuin sä katsot tuonne autiomaahan ja se on niin kuin semmoinen sienenmuotoinen atomipommi olisi siellä, mutta se kielen, se rukouksen seuraus ei ole se atomipommi, vaan se mitä se saa aikaiseksi. Eli siitä lähtee nämä tämmöiset aallot, niin kuin sen voiman aallot menemään eteenpäin sen pommin vaikutuksesta. Ja meidän jokaisen rukous on niin voimallinen, että kun me rukoillaan, että me ei tarvitse ajatella, että voi, että mä nyt on tällainen pieni vaan tässä ja mä nyt muutaman sanan rukoilen eikä tunnu oikein voimaakaan, niin ei pidä ajatella sillä tavalla, vaan meidän pitää aina muistaa se, että kun mä nyt tartun ja rukoilen, tähän asiaan rukoilen Jumalan tahdon mukaisesti, niin tässä on valtava voima tässä rukouksessa. Koska se ei ole ainoastaan se mun rukous, vaan se on asia, joka on Jumalan mielen mukainen. Kun mä rukoilen Jumalan mieleen mukaan, Jumala antaa mulle sen henkensä ja myös enkelit lähtee toteuttamaan sitä. Kun me rukoillaan sitä, kun me puhutaan Jumalan asioita, niin enkelit lähtee toteuttamaan. Me ei yksin tehdä sitä, vaan ne näkymättömät enkelijoukot on tekemässä sitä. Ja sitten voisi ajatella näin, että kun Jeesushan istui sinne Isän oikealle puolelle taivaassa, niin kuin Raamattu sanoo. Sitten oli Stefanus, joka näki, kun hänet kivitettiin, hän näki, että Jeesus nousi seisomaan siellä taivaassa. Ja nyt sitten niin joku Jumalan palvelija on nähnyt tässä jo muutama vuosi sitten sitä, että Jeesus on noussut seisomaan. Mitä seisominen tarkoittaa, niin se on sitä, että silloin lähdetään liikkeelle. Ja me tuossa, olisi kulunut 2-3 vuotta sitten, niin julkaistiin tässä oman seurakunnan tuolla sivuilla, noilla Ruohin sivuilla, se, että yksi eräälle sisarelle Jumala näytti sen, että Jeesus on jo lähtenyt liikkeelle sieltä taivaasta. Siis hän ei enää pelkästään istu siinä Isän oikealla puolella, vaan hän on jo noussut seisomaan ja hän on lähtenyt liikkeelle. Ja tämä tarkoittaa mun ymmärtääkseen sitä, että nyt me ollaan semmoisessa ajassa, että kun Jeesus on lähtenyt liikkeelle, niin meillä ei enää uskovina ole niin kuin aikaa istuskella vaan ja viettää semmoista niin kuin, aikaa tälle, että katsotaan nyt sitten, että miten nämä asiat etenee ja odotellaan tässä, että kun Jumala jossain vaiheessa ilmestyy ja mihinkähän se Jumala minuakin sitten lähettää, vaan nyt on se aika, että meidän tarvii nousta ja lähteä liikkeelle. Me ollaan nyt astuttu siihen kirkkauden aikaan eri puolilla maailmaa, myöskin Suomessa, mutta Suomen rajojen ulkopuolella profeetat, jotka on ollut Jumalan neuvottelussa, puhuu sitä, että se kirkkauden aika on alkanut. Ja se on aika, jolloin meidän tulee olla aggressiivisia. Jumalan kansan tulee olla aggressiivisia, ei vihaisia ja suuttua niin kuin omassa lihassa, vaan meidän tulee olla aggressiivisia. Eli me ei olla enää tämmöisiä, että me ollaan vaan puolustusasemissa. Voi, kun se vihollinen nyt tulee tuolta, se on niin kauhean voimakas ja kuinkahan mä tästä selviän? Ei. Vaan me otetaan se paikkamme, me tiedostetaan se, että vihollinen on meidän jalkojemme alla. Oli meidän elämäntilanne mikä tahansa, meillä on jokaisella semmoisia hetkiä ja aikoja, jolloin meillä on vaikeuksia elämässä.
Mutta niissäkin tilanteissa, ja silloin se on erityisen haastavaa meille, että me muistetaan ja tiedostetaan se, että hei, se vihollinen on meidän jalkojemme alla. Se on jo kukistettu ja se on siellä. Me ei mennä siihen, että me kavahdetaan sen edessä, vaan me lähdetään aggressiivisesti eteenpäin. Me julistetaan, että mut maailmankaikkeuden luoja, maailmankaikkeuden Jumala on minun isäni. Jeesus on minun vapahtaja. Minulla on kaikki se, mitä Jeesus on mulle siinä kuolemassaan, ristiin naulitsemisessaan, kuolemassaan, hautaamisessaan, ylösnousemisessaan, taivaaseen astumisessaan valmistanut mulle. Se on Jeesuksella nyt, tässä ja nyt. Ja mä voin saada sen häneltä nyt. Jos mulla on sairaus, niin Jeesus voi antaa mulle sen paranemisen ja mä uskon, että hän antaa sen. Tai jos mulla on taloudellinen ongelma, mä uskon, että Jeesus varustaa minut, koska hän on täällä nyt meissä sitä varten, että hän varustaa meidät, jotta me voidaan lähteä voimassa liikkeelle, jotta me voidaan lähteä viemään eteenpäin nyt sitä hänen valtakuntaansa ja viemään sitä eteenpäin niin voimallisesti rukouksen avulla, ylistyksen avulla ja mitä Jumala kenellekin tehtäväksi antaa, niin että se alkaa näkymään tässä maailmassa. Se alkaa näkymään meidän hallituksessa, presidentin ratkaisuissa, eduskunnassa, noissa johtavissa elimissä, liike-elämässä, kouluissa. Se alkaa näkymään siellä, kun me mennään ja julistetaan Pyhän Hengen voimassa Jeesuksen nimessä Jumalan todellisuutta ja totuutta, puhutaan hänen sanaansa, jolloin enkeli tarttuu siihen ja alkaa toteuttaa sitä. Ja me eletään nyt siinä, ja Jumala on tarkoittanut meidät nyt semmoiseksi seurakunnaksi, että me vahvistutaan ymmärtämään, hei, mitä meillä todella on Jeesuksessa, ja mikä meidän tehtävä todella on tänä aikana. Ja me aletaan näkemään sitä Jumalan kirkkauden ilmestymistä suuremmassa määrin. Me aletaan näkemään, kuinka ihmiset tulee sanomaan, että hei, Jumala vetää mua nyt lähemmäs. Hei, mistä mä voisin nyt saada avun tähän mun ahdinkoon ja tähän mun synnin tuntoon? Hei, mä tarvitsisin paranemista. Me nähdään, kun Jumala koskettaa ihmisiä ja tulee paranemisia, tulee vapautumisia, tulee jopa kuolleista heräämisiä. Uskotteko te tämän? Mä ainakin uskon ja julistan sitä, että mä uskon, koska se on se, mihin meidän pitää tarttua. Me uskotaan ja uskossa me mennään eteenpäin. No niin, nyt sitten niin